Missä on ilma? Missä on puhas maa? Mitä te teitte? Miksi se meni näin? Mikä meni pieleen? Mitä me missattiin? Miten tää voi tapahtua? Miten hölmöjä me oltiin? Me luultiin, että me tiedetään kaikki ja me ei tiedetty mitään. Saatana! Mitä hölmöjä me ollaan? Mihin te olette menossa? Mihin me ollaan menossa? Ettekö tajua? Saatana nuijat! Ettekö tajua, että maa itkee? Se ei toivo, ettekö te tajua? Auttakaa meitä. Mistä löytyy se viisaus? Mistä löytyy se tieto? Mistä löytyy se valo? Katsokaa meitä. Mitä helvettiä tapahtui? Minne katosi kaikki viisaus? He tiesivät sen. He, jotka elivät aiemmin. Mutta mitä tapahtuu meidän lapsille? Millaisen maailman me jätämme? Ettekö se tajua?